Here is Global Methodist Church. Täällä on Globaali Metodistikirkko. Our service today will be in English and translated into Finnish. Meidän Jumalan palveluksemme tänään on englanniksi ja käännetään suomeksi. And today is also a special day as we celebrate fathers. Tänään on myös erityinen päivä, kun juhlimme isiä. And we would wish all fathers a very, very happy Father's Day. Ja toivotamme kaikille isille todella hyvää isänpäivää. We welcome all of you to our service today. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi. We begin our service in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Aloitamme Jumalan palveluksemme Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Amen. Amen. Let us pray. Our Father, we thank you as we are about to listen to your word. I pray that you will speak to us and bless us with your word in Jesus' name. Amen. So today I have a new translator. Yes. Which also means I have to try to stick to my script. Yes. And I pray that the Holy Spirit will help me to stick to the script. For a couple of months, I have been teaching about the letter to the churches in Asia. Olen nyt pari kuukautta puhunut kirjeistä seurakunnille Aasiassa. And so from Revelations 2 and 3, we see John's letter to the 7 churches. Ilmestyskirjassa luvussa 2 ja 3 nähdään Johanneksen kirjeet Aasian seurakunnille. And we have already talked about 5 churches. Ollaan nyt puhuttu jo 5 seurakunnasta. And in all these 5 churches, ja näissä 5 seurakunnissa there were some of the churches that the Lord praised them for their good work. Joissain seurakunnissa Herra ylisti heitä heidän uskollisuudestaan. And there were some that the Lord was not happy with them. Joistain myös Herra ei ollut iloisia. And he called them to repent. Ja hän pyysi heitä anteeksi pyyntöä. And so today will be the last teaching on the 7 churches as I talked about the last 2 churches. Ja tämä saarna aikoo olla viimeinen saarna näistä 7 seurakunnista. So today we will look at the letters to the churches in Philadelphia and Laodicea. Joten tänään puhutaan Philadelphian seurakunnasta ja Laodicean seurakunnasta. And so if we look at Revelations chapter 3 from verses 7 to 13. Joten tässä puhutaan ilmestyskirjassa luku 3 jakeet 7-13. It talks about the letter to the church in Philadelphia. Siinä puhutaan kirjasta Philadelphian seurakunnalle. Philadelphia was founded by the citizens of Pergamum. Philadelphian kaupunki sai alkunsa Pergamomin asukkaiden toimesta. And the city was built in a frontier area as a gateway to the central plateau of Asia Minor. Se rakennettiin rajaseudulle portiksi Aasian sisämaille. It was about 64 kilometers southeast of Sardis. Kaupunki sijaitsi noin 64 kilometrin päässä Sardiksesta Kaakkoon. And they kept barbarians out of the region and brought in Greek culture and language. Sen tarkoituksena oli levittää kreikkalaista kulttuuria ja kieltä sekä estää barbaariheimojen eteneminen alueelle. The name Philadelphia means brotherly love.
Nimi Philadelphia tarkoittaa veljellistä kuin rakkautta. And it commemorates the loyalty and devotion of Attalos II, king of Pergamos. Ja se sai nimensä kuningas Attalos toiselta. He founded the city and gave it to his brother Eminus. Hän perusti kaupungin ja antoi sen hänen veljellä Eumenekselle. And the city was destroyed by earthquake in AD 17. Ja kaupunki tuhottiin jälkeen Kristuksen vuonna 17. And this kept the people so worried. Ja tämä huolestutti ihmisiä. And so most of them were staying at the limits of the city. Joten useampi heistä perusti kodin kaupungin ulkopuolella. And if you look at the introduction, Jesus described himself as the one who is holy, who is true, and who has the key of David, and the one who opens and no one shuts, and when he shuts, no one opens. Revelation 3, verse 7. Tässä kirjassa Jeesus kuvaillaan sanoen, hän joka on pyhä ja totinen, jolla on Daavidin avain, hän avaa eikä kukaan sulje, ja kun hän sulkee, ei kukaan avaa. Ilmestyskirja luku 3 ja 7. Jesus is seen as the only one who has the authority and power to open the door to his kingdom. Jeesus Kristus on ainoa, jolla on valta ja auktoriteetti avata tie Jumalan valtakuntaan. Jesus alone can open the door of salvation. Hän yksin voi avata pelastuksen oven. And when he closes, no one can open. Ja kun hän sen sulkee, kukaan ei sitä enää avaa. For he says, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Hän on tie, totuus ja elämä, eikä kukaan pääse Isän luo muuten kuin hänen kauttaan. This means salvation is only possible through our Lord Jesus Christ. Joten pelastus on siis mahdollista ainoastaan Jeesuksen Kristuksen kautta. The church in Philadelphia was a small church in a difficult area with no prestige or wealth. Philadelphian seurakunta oli pieni ja vaatimaton. Se ei ollut rikas eikä maineikas. But Jesus Christ had no rebuke at all for this church. Mutta Jeesus ei löytänyt siitä mitään moitittavaa. Everything Jesus said about this church was commendation, praise. Päinvastoin hän kiitti heidän uskollisuuttaan ja kehotti heitä pitämään kiinni uskostaan. He praised the church for their faithfulness and urged them to continue to hold on to their faith. Jeesus tunnusti heidän vaikeudet ja sitä, että vaikka heidän voimansa olivat vähäiset, heidän uskonsa pysyi vahvana. Jesus acknowledged their struggle and their small strength, yet he was happy that their struggles did not cause them to lose their faith. Heidän uskonsa pysyi vahvana, vaikka heitä ei ollut paljon. And like the church in Smyrna, kuten Smyrnan seurakunnassakin, there were those who were pretending to be Jews and believers, but who were not, and they were giving these believers problems. Siellä oli niitä, jotka väittivät olevansa juutalaisia, Jumalan kansaa, mutta todellisuudessa he eivät olleet. And Jesus had assurance for the true believers. Jeesuksella oli lohdutuksen sanoja totisille uskoville. Revelation 3:9 says, Indeed, I will make those of the synagogue of Satan, who say they are Jews and are not, but lie. Indeed, I will make them come and worship before your feet, and to know that I have loved you. Minä saatan heidät tulemaan ja kumartamaan jalkojesi eteen, ja he saavat tietää, että minä olen sinua rakastanut. Ilmestyskirja luku 3 ja 9. Jesus will not sit unconcerned while the devil torments believers.
Kristus ei katso välinpitämättömänä, kun saatana koettelee hänen omiensa uskoa. Christ knows what we are going through. Hän tietää, mitä me käymme läpi. He knows our struggles. Hän tietää meidän kipumme, He knows our suffering and pain. taistelumme ja kärsimyksemme. The Christians in Philadelphia, they had become broken by their exclusion from the synagogue. Filadelfian kristityt olivat menettäneet asemansa synagogassa. Heidät oli erotettu omasta perinteestään. They have been separated from their heritage. Heidät oli erotettu omasta perinteestään. And you see, when we talk about faithfulness, at times it comes with pain. Niin käy usein niille, jotka pysyvät uskollisina. It comes with being excluded from even your loved ones. Joskus uskollisuus merkitsee eroa ystävistä, suvusta tai yhteisöstä. And sometimes even from your own family members. Jopa perheestä. Those excluded today for their faith, Jesus says they would wear a name that identifies them as citizens of heaven. Mutta ne, jotka pysyvät uskollisina, saavat uuden nimen ja aseman Jumalan valtakunnassa. The church in Philadelphia, they had persevered so much in their faith. Seurakunta Filadelfiassa oli kestänyt niin paljon uskossaan. But the most important thing is that they had been faithful and truthful to God. Mutta tärkein asia oli se, että he olivat olleet uskollisia ja rehellisiä Jumalalle. But despite all this perseverance, Vaikka he olivat kestäneet tähän, Jesus said their work was not over. heidän työnsä ei ollut ohi. Jesus said they must continue to hold fast to what they have. Heidän täytyy edelleen pitää kiinni siitä, mitä heillä on. Because if they do not, their persecutors will come and take their crown. Jotta heidän vainojansa eivät veisi heidän kruunuaan. Do not allow anyone or anything prevent you from the glory that Christ Jesus has prepared for those who are his. Älä anna kenenkään tai minkään estää sinua siitä kirkkaudesta, jonka Kristus Jeesus on valmistanut niille, jotka ovat hänen omiaan. We have to remember that the Christian life is a journey. Kristityn vaellus ei pääty. And it is not over until our Lord Jesus Christ comes. Ennen kuin Jeesus palaa tai hän kutsuu meidät kotiin. Or until we are dead. Tai kunnes olemme kuolleita. And Jesus Christ, he has great reward for all those who will remain faithful to him. Meidän on pysyttävä uskollisina loppuun asti, sillä Kristus on luvannut suuria niille, jotka kestävät loppuun asti, kuten hän sanoi. Revelations 3:11-12 he says, "Behold, I am coming quickly. Hold fast what you have, that no one may take your crown. He who overcomes, I will make him a pillar in the temple of my God, and he shall go out no more. I will write on him the name of my God, and the name of the city of my God, the New Jerusalem, which comes down out of heaven from my God, and I will write on him my new name." Minä tulen pian, pidä mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi sinun kruunuasi. Joka voittaa sen, minä teen pylvääksi Jumalani temppeliin, eikä hän koskaan enää lähde sieltä ulos. Ja minä kirjoitan häneen Jumalani nimen ja Jumalani kaupungin nimen, sen uuden Jerusalemin, joka laskeutuu alas taivaasta minun Jumalani tykää, ja oman uuden nimen. This is a great promise for all those who will remain faithful for Christ Jesus. Tämä on lupaus niille, jotka kestävät loppuun asti ja pysyvät uskollisina Jeesuksen Kristukseen. Then let us look at the letter to the church in Laodicea. Nyt katsotaan Laodikean seurakuntaa. From Romans 3:14-22. Kirjeen roomalaisille ja luku 3 ja 14-22. You see, Laodicea was about 72 kilometers southwest
southeast of Philadelphia. Laodikea sijaitsi noin 72 kilometrin päässä Philadelphiasta kaakkoon. It was the wealthiest of all the 7 churches. Se oli rikas kaupunki. It was known for its banking industry, its manufacture of wool, and a medical school that produced eye ointment. Tunnettiin pankkitoiminnastaan, hienoista villavaatteistaan ja lääketieteellisestä kouluistaan. It was a very rich city. Se oli todella rikas kaupunki. But they had problem with their water supply. Mutta kaupungilla oli yksi suuri ongelma, vesi. At one time, an aqueduct was built to bring water to the city from the hot springs. Vesi tuotiin akveduktia pitkin kuumista lähteistä. But by the time the water from the mountains gets down, Mutta ennen kuin se ehti perille, it has become lukewarm. se oli muuttunut haaleaksi. It is neither cold Ei kuuma or warm. tai kylmä. And it's not tasteful. You can't drink such water. Semmoista vettä ei voi juoda. We know that you can use hot water for medicinal purposes. Kuuma vesi oli hyödyllistä parantamiseen. And cold water is good for refreshing, Kylmä virkisti, especially during hot days. varsinkin todella kuumana päivänä. And we can use warm water to bath. Lämmin vesi on hyvä kylpyyn, But what about lukewarm water? mutta entä haalea vesi? You can't use it to bath or even drink. It is for nothing. Se ei ollut hyvä mihinkään. And Jesus says this is how the church of Laodicea is. Jeesus sanoi, että Laodikean seurakunta oli juuri tällainen. He described them as their water. Hän kuvaili heitä niin kuin haalea vesi. And if you look into this letter, the introduction, Jesus is being described as faithful and true witness. Jeesus kuvataan tässä kirjassa uskolliseksi ja totiseksi todistajaksi. And the truth is Jesus is faithful. Jeesus on uskollinen. And because he is faithful, his followers must also be faithful and truthful. Joten hänen seuraajiensakin täytyy saarnata vain totuutta. And in Revelations 3:15, Jesus described the church as, I know your works, that you are neither cold nor hot. I could wish you were cold or hot. Jeesus kuvaili Laodikean seurakuntaa samalla tavalla kuin heidän vetensä. Minä tiedän sinun tekosi. Sinä et ole kylmä etkä palava. Oi jospa olisit kylmä tai palava. When we talk about cold churches, Kylmät seurakunnat, we are talking about churches that deny the truth about the gospel. hylkäävät evankeliumin totuuden. They just bear the name church, but nothing that goes on there proves that it is a church. He kantavat vain nimeä seurakuntana, mutta sisällä tapahtuvat opetukset ja asiat eivät ole millään lailla kirkollisia. And when we talk about a hot church, Kuuma seurakunta, it is a church that upholds the true biblical teachings. se on seurakunta, joka pitää kiinni tosi Raamatun opetuksista. They are spiritual He ovat hengellisiä and they are passionate about Christ. ja intohimoisia. And they build a strong and intimate relationship with Jesus Christ. Sekä he rakentavat vahvan ja läheisen suhteen Jeesukseen. But when we talk about lukewarm churches, Haleat seurakunnat taas, they are worse than all these two churches. Even they are worse than cold church. heitä kuvataan jopa pahemmiksi. Because in lukewarm churches, they never hold any stance. Koska ne yrittävät pitää kiinni keskitien asemasta. They try to hold a middle position. He eivät ota kantaa mihinkään. They do not take any stand for anything. He eivät ota kantaa. They are unconcerned about everything. He ovat välinpitämättömiä kaikesta. They do not distinguish between what is good or bad.
He eivät kykene erottamaan syntiä. And they don't have the power and courage to teach the truth. Heillä ei ole voimaa eikä rohkeutta opettaa totuutta. And you see, these churches, they don't want to be called liberal, Nämä seurakunnat eivät halua tulla nähdyksi liberaaleille, but they are afraid to uphold the true teachings of Jesus Christ. mutta pelkäävät myös pitää kiinni Jumalan todesta sanasta. And unfortunately, Valitettavasti many churches today are like the church in Laodicea. monet nykyajan seurakunnat ovat kuin Laodikean seurakunta. They are neither cold He eivät ole kylmiä or hot. tai kuumia. They accept everything. He ovat haaveita. They will not preach against evil, He eivät saarnaa pahaa vastaan. and whatever everybody says is okay. Ja mitä ikinä kuka muukaan sanoo, niin se on ok. And Jesus says such churches, they are the worst. Ja Jeesus sanoo, että tällaiset seurakunnat ovat pahimpia. And because the church in Laodicea, because they were wealthy, they assumed that they need nothing. Koska seurakunta Laodikeassa oli rikas, he ajattelivat, ettei se tarvinnut mitään. But Jesus says spiritually they were impoverished. Kuitenkin todellisuudessa he olivat hengellisesti köyhiä. They had expensive garments. Seurakunta oli puettu kalliihin vaatteisiin, But Jesus said spiritually they were naked. vaikka he olivat itse asiassa hengellisesti alastomia. They had the best eye ointment. Heillä oli parhain silmävoide. But Jesus said they were naked. They were blind. Mutta he olivat sokeita. The Lord Jesus said they were poor, wretched, miserable, naked, and blind in his eyes. Herra sanoi, että he olivat hänen silmissään köyhiä, kurjia, onnettomia, alastomia ja sokeita. They thought they could use their riches to cover up their sins. Luulivat voivansa käyttää rikkauksiaan peittääkseen syntinsä. But the Lord said in his sight, their riches, they are nothing. Mutta heidän rikkautensa eivät olleet mitään Herran Jeesuksen Kristuksen edessä. And the Lord Jesus has strong warning for churches that are lukewarm. Jumala varoitti heitä. He says in Revelation 3:16, so then, because you are lukewarm and neither cold nor hot, I will vomit you out of my mouth. Ilmestyskirja luku 3 ja 16. Mutta nyt, koska olet pensää, et ole palava, etkä kylmä, olen minä oksentava sinut suustani ulos. God said he could no longer tolerate their behavior. Herra sanoi, ettei hän enää sietäisi heidän käytöstään. Many people are like the Laodiceans. Monet ihmiset tänään ovat kuin laodikealaiset. They think wealth is everything. Rikkautta ja And as such, all that they think about is life is their wealth. ja he vain ajattelevat rikkauksia. And it is unfortunate that people are perceiving wealth at the expense of their marriage, their home, their relationship, and even their children. Ihmiset tavoittelevat varauttaa avioliittonsa, kotinsa, perheensä ja jopa lastensa. But Jesus said in Mark chapter 8:36-37, for what would it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what would a man give in exchange for his soul? Mutta Jeesus sanoo Markuksen evankeliumissa luku 18 ja 36-37, sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi vahingon sielullensa? Sillä mitä voi ihminen antaa sielunsa lunnaiksi? Jesus told the Laodiceans to buy from him fine gold and garments.
Jeesus kehotti laodikealaisia ostamaan häneltä tulta, koeteltua kultaa ja vaatteita. What Christ offers us is more precious than physical gold and wealth. Se, mitä Kristus meille tarjoaa, on kallisarvoisempaa kuin fyysinen kulta ja vaatteet. And the ointment that Jesus Christ offers is able to heal our spiritual blindness and open our eyes to the biblical truth. Voide, jota Kristus Jeesus tarjoaa, kykenee parantamaan hengellisen sokeutemme ja avaamaan silmämme Raamatun totuudelle. And Jesus says in Revelation 3:19, as many as I love, I rebuke and chasten. Jeesus sanoo ilmestyskirjassa luvussa 3 ja 19, kaikki joita rakastan minä nuhtelen ja kuritan. Now what is happening? When you preach the true gospel, people tell you you are not sensitive to people's feelings. Kun nykyään saarnaa tosi evankeliumia, ihmiset sanovat sinulle, että et ole sensitiivinen heidän tunteilleen. People in the church become so annoyed and angry when you talk about their sins and their bad behavior. Kun puhutaan syntisestä käyttäytymisestä, seurakuntalaiset ärtyvät, eivätkä he halua enää tulla kirkkoon. But we always forget that Jesus says it is only the truth that saves. Mutta vain totuus pelastaa. And so you do not have to be angry or annoyed. Sinun ei tarvitse olla ärtynyt. When you come to church and we talk about your sinful behavior. Kun puhutaan teidän syntisestä käyttäytymisestä. Because Jesus says he rebukes and chastises those he loves. Juuri siksi Jeesus sanoi, että hän nuhtelee niitä, joita hän rakastaa. The only thing you can do is to repent and embrace Christ Jesus. Sinun tulee vain sen sijaan tehdä parannus ja etsiä Jumalan anteeksiantoa. But you see, despite all the lukewarm attitude of the Laodicean church, Kaikista penseydestä huolimatta, Jesus still demonstrated his love to them. Jeesus silti rakasti Laodikeaa. He was so passionate about them and their repentance. Hän kutsui heitä intohimoiseksi parannukseen. And so he says in Revelation 3:20, one of my favorite verses, behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in to him and dine with him and he with me. Niin Jeesus sanoo ilmestyskirjassa luku 3 ja 20. Katso, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitsen hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Jesus was still searching for them. Jeesus etsi heitä yhä. And he was giving them the opportunity to repent. Ja tarjosi heille elämänsä tilaisuuden. And today, our Lord Jesus Christ is offering us the same opportunity. Tuo kutsu on yhä voimassa. And we have to give him the chance. Anna hänelle tilaisuus. He says he is standing at the back of our heart and he is knocking. Jeesus seisoo sydämesi ovella ja kutsuu sinua nimeltä. And he is calling you by name to open your heart to him. Hän kutsuu sinua nimeltä ja että avaat hänelle sydämesi oven. And please do not harden your heart. Älä paaduta sydäntäsi. Give Christ Jesus the chance in your life. Anna Jeesukselle tilaisuus elämässäsi. You see, Jesus will not force himself into your heart. Hän ei pakota sisään. Because he has given us our free will. Vaan odottaa, että avaat vapaaehtoisesti. That is why he is knocking, calling us to give him the chance. Juuri siksi hän kolkuttaa hellittämättä. And to all those who would open their hearts to our Lord Jesus Christ. Jos teet niin, hän lupaa. Jesus says, Revelation 3:21, to him who overcomes, I will grant to sit with me on my throne, as I also overcame and sat down with my Father on his throne. Jeesus lupaa, että joka voittaa sen, minä annan istua
minä annan hänen istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voittanut ja istunut isäni kanssa hänen valtaistuimellaan. Ilmestyskirja luku 3 ja 21. What are you waiting for? Mitä enää viivyttelet? This is a big opportunity and offer that Christ Jesus is giving us. Tämä on Jeesus edelleen tarjoaa tätä samaa mahdollisuutta. If you have not given your life to Jesus Christ, Jos et ole hänelle antanut vielä tilaisuutta, now is the time to do so. nyt on aika ottaa Jeesus vastaan. And if you have given your life to Jesus Christ, Ja jos olet jo hänet ottanut vastaan, then Jesus says continue to hold on to what you have. Jeesus sanoi, että sinun tulee pysyä hänessä lujana. Never give up on your faith. Älä luovuta uskollisuuttasi. We have looked at 7 churches. Olemme nyt puhuneet 7 seurakunnasta. We started with the Ephesian church. Aloitimme Efesolais-seurakunnasta. They were so zealous for God. They were doing the work of God. He tekivät Jumalan työtä, But Jesus said they had no love. mutta heillä ei ollut rakkautta. We saw the corrupt church. Heillä oli vain korruptoitunut kirkko. And we saw the church that Jesus described as dead. Ja myös katsottiin kirkkoa, joka Jeesus kuvaili kuolleena. We also saw the church that was being persecuted. Myös puhuimme kirkosta, joka oli vainottu. And we have seen the church that is lukewarm. Ja olemme myös puhuneet kirkosta, joka on haalea. Which church are we? Mikä seurakunta kuvailee meitä? What kind of believers are we? Minkälaisia kristittyjä olemme? Out of the 7 churches, Näistä 7 kirkoista it was only 2 that Jesus had nothing wrong with them. vain 2 Jeesus oli tyytyväinen. The church in Smyrna Smyrnan seurakunta and the church in Philadelphia. ja Philadelphian seurakunta. All the other churches, Jesus had something wrong with them. Jokaisessa muussa seurakunnassa Jeesuksella oli jotain vikaa heidän kanssaan. And it is my prayer Ja tämä on minun rukoukseni, that we will be like the 2 churches, Smyrna and Philadelphia. että meistä tulee kuin Smyrnan seurakunta ja Philadelphian seurakunta. That we would continue to hold on to the true teachings of Jesus Christ. Että jatkaisimme Jeesuksen todellista opetusta. That we will show the love of Jesus Christ to everyone. Että näytämme muillekin Jeesuksen rakkauden. And we will live faithfully for him. Ja olemme hänelle uskollisia. Let us pray. Rukoillaan. Our Lord and Master Jesus, we thank you for your message for us. You've taught us 7 churches. We pray that you will give us the courage to learn from these churches, that we will not repeat the mistakes made by these churches, but we will look at the good things that they were doing, which you commended, that we will follow suit and also do them. Fill us with the power of the Holy Spirit, that we can continue to hold on to what you have given unto us. We will hold on to the truth and live a faithful and truthful life to glorify your holy name. We thank you that you would empower us to persevere, even in the midst of persecutions, in the midst of poverty, in the midst of suffering, in the midst of struggling. Give us the power to continue to hold on to our faith. That when you are also writing about our church, we will be among those whom you will commend for their faithfulness. Bless us in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.